Morjesta vaan. Nyt lähdetään seuraavan projektin pari. Kuten moni varmaan arvaskin, niin tähän punaiseen puntoon tulee vähän tehokkaampaa moottoria tilalle. Eli mä oon tässä nyt pari iltaa värkkäily, tai no iltaa ja iltaa, mutta kuitenkin. Eli tästä lähti moottori irti. Ja sitten mä purin tämän mun uuden moottori. Eli tässä on tämän punton vakiomoottori 1.2 ja tässä on Grande punton 1.4. Nämä on molemmat 8-venttiilisiä. Eli tämä on semmonen noin 20 hepan tehopäivitys. Eli varmaan monen mielestä ei mitään järkeä, mutta no eihän kaikesta tarvitse aina järkeä olla. Ja tästä jo kukaan tehnyt videota, tai ainakaan en löytänyt YouTubesta mitään videota tästä aiheesta, niin päätin nyt tehdä, kun ei tää itselle maksanut juuri mitään tämä projekti. Ideana mulla on käyttää 1.4 alakertaa ja laittaa siihen tuo 1.2 kansi. Elikkä mä tein tähän kansirempan tuossa muutama vuosi sitten ja samalla vähän parantin tätä kantta, niin ahdot putos samalla yhdestä paarista 0,85 paariin. Eli mä nyt voisin olettaa, että tämä virtaa nyt sen 15% paremmin kuin mitä tämä on alun perin virrannut. Tai siitä on videota sitten YouTubessa. YouTuben syövereistä löytyy, jos jotain kiinnostaa katsella. Mutta joo, mutta. Nythän mä tätä kanta tässä tutkin tämän 1.4. Niin täällä olikin vähän isommat nämä venttiilit. Ei siinä nyt hirveän iso ero ollut, mutta täällä kannessa on hieman isommat venttiilit kuin tässä toisessa. Siinä nyt ei ollut järjetöntä eroa, jotain milliä tai jotakin, mutta kummiskin. Niin mä ehkä yritän saada jotenkin tehtyä tästä 1.4 kannesta käyttökelpoisen. Tämä kyllä virtaa niin varmaan yhtä paljon kuin tämä 1.4 kansi. Mutta mä haluaisin kumminkin tehdä tästä 1.4 kannesta sitten se oikein lopullisen versio. Koska tämä vaikutti ihan lupaavalta, kun mä sitä tuossa tutkin. Mutta tässä on myös ongelmia. Elikkä mä en pysty käyttämään tätä nokkaa, mikä tässä on. Elikkä se oli jännä homma, että näissä moottoreissa, tai siis kansissa, on niin kuin lähestulkoon sama nokka. Elikkä mulla on tässä näin, mulla on Fiat Punton niin kuin ykköskorisen Fiat Punton nokka, eli tämä on se tehokkain, minkä saa. Eli tämä on tuo 866. Tuolla näkyy 866 nokka. Eli tämä on sitten 75 heppasesta puntosta. Ja tosiaan tämän nokka, tämä 1.4, niin tuo hyvin samoilla mitoilla. Mitä mä tuosta nyt, kun nostoja katlin, niin se oli jännä juttu huomata, mutta tätä nokkaa mä en pysty mitenkään käyttämään. Koska täällä on tää VVT-hässäkkä. Tämä klonks homma. Ja mä en muutenkaan tätä pystyisi käyttämään, koska täällä on noka-asentotunnisti. Tässä on erilainen. Eli tässä moottorissa, tässä 1.4 niin se on täällä. Ja 1.2 se on täällä. Eikä siinä on semmonenkin ero sitten. Mulla on se toinen video näiden moottoreiden erosta, jos joku haluaa katsoa. Se on englanniksi, mutta siinä on suomenkielen tekstitykset kyllä, että jos ei tuo englanti taivu niin hyvin.
Elikkä jos mä saisin tämän nokan sovitettua tähän uudempaan kanteen, 1/4 kanteen, niin sitten mä saisin tämän kannen sitten. Mutta siinä on sitten se ongelma vaan, että koska tämähän on tämmöinen tavallaan sleeper-asennus, eli kukaan ei tiedä, että tämä on oikeasti sitten 1/4, kun nämä on samanlaiset. Ei kukaan tiedä, että kumpi näistä on 1/2 ja 1/4, jos ei nyt niitä merkintöjä ala tutkimaan. Ja niitä merkintöjä ei edes näe, kun nämä on niin likaiset nämä moottorit, että ei näistä edes tiedä kumpi on kumpi. Mutta tässä on se ongelma, että tästä venakopasta, tästä kyllä heti huomaa, että kumpi on kumpi, kun ne on aivan erilaiset. Elikkä mä en saa tosta niin kuin ns. Vakion näköistä mitenkään, jos mä pistän tähän tän 1/4 kannen myös tähän 1/4 moottoriin. Koska nuo ei sovi keskenään, koska täällä on nokan voitelu on tässä eri lailla, eli se on tämän kopan sisäinen. Ja täällä ei semmoista ole ollenkaan, niin kuin näette. Eikä se menee täällä tämän putken kautta. Mikä täällä on? Öljylinja tuommoinen. Eikä olisi ollut hauskaa, jos olisi laittanut tuon 1/4 kannenkin tähän niin kuin ihan huomaamattomasti, mutta sitä ei nyt pysty tekemään. Mutta ihan alkuun me lähdetään nyt tällä liikkeelle, eli tällä 1/2 kannella 1/4 alakertaa. Sitten jossain vaiheessa mä voisin tätä 1/4 kantta koittaa sovittaa tuonne sitten. Että jos me saatais toimimaan se niin mä veikkaan, että me saatais tällä vähän lisää tehoa sitä pihalle kumminkin loppujen lopuksi sitten. Viimeistään sitten, kun vähän parantelee tätä kannen virtausta. Tässä 1/4 on myös se hyvä puoli, että tässä on isompi kytki. Tässä on 200 millin kytki. Tässä 1/2 on vakiona 180 millin kytki, mutta mä oon päivittänyt tähän 190 millin kytkimen. Eli saataisiin tavallaan niinku ehkä vähän enemmän pitoa sitten. Ei luista kytkin niin herkästi. Mikä tässä oli välillä vähän ongelmana. Ahdettuna. En tiedä, tulenko mä tätä sitä ikinä ahtamaan. Tai no voisi sitä remmiahinta joskus sinne kokeilla. Pitää katsoa, jos innostuu. Joo, mä jouduin tässä vähän patentoimaan. Mulla on tosiaan käytössä pelkästään tuo 1 tunkki ja tää 2-pilarinosti. Eli ei oo yhtään pukkia tai mitään, niin piti nostaa keulaa ilmaan noilla vanteilla. Ja sitten mulla on moottorinostimena. Nyt on tää mun 2-pilarinosti. Ihan hyvin pelittää näin. Eikä tohon tommonen tanko vaan nyt käpälien välille ja tuohon vaijerista moottori kiinni. Hyvin toimi. Mutta jatketaan tätä hommaa tästä. Eli mä käytin nyt sen 200 milli kytkime. Eli mä nuo vanattiin tänne, koska täältä on kytki ihan loppu. Niin kuin ehkä tajuaa, tää on puntois ihan tää perusongelma. Että tuo laageri menee tämän paineasetelman läpi. Tuolla kytkimellä on ajettu. Mitähän sillä olisi ajettu? No on sillä aika paljon ajettu kumminkin jo, mutta ei nyt varmaan 50 000. No en oo ihan varma, en muista. No joo, mä näytän nyt ekana, että miten tuo moottori kiinnitetään vaihteistoon, kun se varmasti jotakuta kiinnostaa. Eli täällä on näitä pultteja jonkun verran. Täällä on niinku mutteri tässä. Ja tää on niinku tavallaan ohjuri tuo pinnapultti, mikä tässä on. Eikä sillä saadaan linjattua huomattavasti helpommin sitten tää moottori tuohon vaihteistoon, että saa sen
onko se nyt kytkinakseli vai mikähän se nyt onkaan, niin saadaan kumminkin tuo moottori sitten liutettua tuohon justiin oikeaan kohtaan. Eli siellä on tosiaan tuo yksi mutteri, sitten täällä on pultteja tuossa, sitten on tuossa ja siinä ne sitten onkin. Eli tuossa ei montaa pulttia niin kuin ole, pulttia tai mutteria, mutta täällä on sitten tämä tämmönen moottorin tuki, mikä yhdistyy tuonne vaihteiston kanssa. Elikkä pitääkö mä nyt tänne vaivautua, meneekö tänne moottori alla. Se tulee tänne kiinni tuo. Eikä se on noin tavallaan heikosti kiinni. Tämä on aika niin jännä homma sinällään, että ei ole montaa pulttia tossa, montaa kiinnityskohtaa ottais välillä. Tosiaan kun vaihtaa pelkän tämän moottori, niin vaihteistoa ei ole koskee ollenkaan. Eli vetarit ja kaikki tuolla on ihan paikallaan. Tässä on niin paljon tilaa tuossa alapuolella, että se moottorin saa tipuettua tuosta vaan, kunhan auto on tarpeeksi ylhäällä, tai sitten nostettua tietenkin ylöspäinkin, jos haluaa. Tähän riittää tosiaan yksi tunkki vaan. Tunkilla pitää tuon vaihteisto ylhäällä. Tällä lailla. Ja nyt vaan siirtää, kun ne on yhdistetty moottorivaihteistoon, niin sitten vaan siirtää tunkin tänne moottori alle. Tuohon öljypohjaa vaan. Se on hyvä paikka laittaa siihen vaan jonkun lauvanpätkän tai jonkun väliin. Starttimoottori täällä on 3 pultilla kiinni. Eli tossa on 1. Tuolla alla on tuo toinen. Sitten täällä on 3. On tuossa kohtaa. Eli tää 3 tulee täältä niinku vaihteiston toiselta puolelta kiinni. Nyt alkaisi olla alakerta kohtuu hyvällä mallilla. Elikkä mä tänne taakse laitoin, nyt on moottorin tuen kiinni. Tän rauda. Laitoin samalla tuon maartuksen tuohon. Sitten nakutusanturi, se tuli tuohon. Eikä just tuon moottorin keskelle taakse ylös. Sitten laitoin tuon starttimoottorin tuon herätepiuhan kiinni. Tuohon solenoidiin. Sitten olisi seuraavaksi kannen asennus. Mä tosiaan ton tosta jo puhistin. Elikkä mä käytin ihan siihen tämmöstä mattopuukon terää. Sillä vaan varovasti käy läpi. Ei tarvitse sen ihmeempiä tehdä tuolle. Sitten vaan vähän brake cleaneria puhistukseen. Se on sillä selvä. Ja tosiaan tässä on nämä ohjuritapit. Että tätä kanttia nyt ei periaatteessa voi saada tähän väärin näiden ohjuritappien ansiosta. Kannentiivisteen kanssa saa olla vähän tarkkana, eli kannentiivisteen voi saada väärinpäin laitettua. Ja tuo siis ratkaisee sen, kummin päin se laitetaan. Eli se ei saa mennä umpeen tuo reikä tuossa. Eli näin tällä vanhalla kannentiivisteellä. Eli se kuuluu laittaa näin päin. Että tuo reikä jää tuohon näköiselle tuo. Eli tuo on ton kannen voitelu. Eli jos mä otan tää väärinpäin, niin se blokkaa, kato sen. Se on tuolla piilossa nyt. Eli tää pitää laittaa justisakin oikein päin. Eli siis näin päin. Ja tämän kannattaa aina huomioida, kun tuota kannentiivistä laittaa tänne näin, että kannenvoitelu pelaa. Nyt on kansi paikoillaan, eli nyt olisi vuorossa noiden kannenvulttien kiristys. Ja tässä se nyt menee vähän eri lailla kuin mitä pahvisella kannentiivisteellä, kun tässä on nyt se metallinen kannentiiviste. Eli me halutaan eka kiristää nämä 20 Nm, sen jälkeen uudestaan kaikki läpi 30 Nm, sitten 90 ja toisen kerran 90. Ja sitten se on valmis.
Mutta järjestys on sama, eli 1, sitten on 2, tässä on 3, ja tuolla on 4, sitten 5 täällä, sitten 6, sitten 7, 8, sitten on 9 ja 10. Siinä on se järjestys, eikä se on noilla kaikilla sama. Näissä Fire-moottoreissa. Seuraavaksi olisi vuorossa jakopää. Elikkä mä nyt päätin käyttää tuota leveämpää hihnaa, koska tuo oli niin vähän ajettu. Tuo mun kapea hihna. Se oli niin huonossa kunnossa jo, että en mä viittinyt käyttää. Ja mulla olisi kyllä uusikin tämmönen leveämpi jossakin, mutta en mä löytänyt sitä mistään. Mutta uuden kiristimen mä kyllä löysin tohon noin, että mä sen nyt laitoin. Elikkä tuo kiristin, mikä täällä nyt on, se on se uuden malli. Elikkä täällä on nuo... Näkyy tuo, miten tuo säädetään tuo oikeaan kireyteen. Niin mulla on nyt ihan pikkasen liian kireätä se, mutta ei se haittaa. Elikkä se laitetaan tuohon paikalleen vaan ja sitten tällä. Tässä on 2 reikää tuolla. Niin siihen vaan joku työkalu ja sitten käännetään täältä vastapäivää. Sitten kiristään tuo mutteri. Ja se on sillä selvä. Tämä on tosi yksinkertainen tämä kiristi. Mä laitoin sen pikkasen liian kireelle, kun tuo käytetty hihna, niin varmuuden vuoksi. Mutta juu, sitten nuo merkinnät. Elikkä tuo alamerkintä. Se on nyt tossa näkyy tuo. Elikkä tässä uudessa moottorissa ei ole minkäännäköistä niin tavallaan merkintää, mihinkä tuon viivan pitäisi osoittaa. Elikkä tossa on tuo viiva, mikä näkyy. Siellä ei ole yhtään mitään, mikä sen niinku osoittaisi. Ainakaan niinku mitään selvää merkintää. Niin, mä käytin tässä hommassa tuommoista mittakelloa vaan. Tämä on yksinkertainen. Elikkä me pyöräytään tätä moottoria vaan niin kauan, että täältä pyöräytään täältä kampurasta. Se laitetaan niin, joskus se vaan menee tuonne. Se on käytännössä siinä. Ja sitten täältä otan tämän nokan merkintä. Elikkä se on täällä. Pystynköhän mä sen näyttää? Ehkä. Se on tossa tuo. Että kun on niin lähellä tuo. Elikkä siis tuossa on tuo tommonen merkki. Ja sen pitää osoittaa tuonne. Eikä nyt niinku se on ihan oikein. Tän Kampura hihnapyörän kanssa on tarkkana. Elikkä tuolla on tommonen tappi tuolla. Ja tässä on reikä. Eikä näin kuuluu laittaa näin tähän. Tän voi laittaa vahingossa väärinkin. Mutta näin. Haluaisin tonne tässä mainita. No joo, moottori on nyt kiinnitettynä. Elikkä tää tuli 3 pultilla tänne kanteen kiinni. Tuolla on 1 ja tuolla on 2 pulttia. Ja tästä päätä tulee 6 mutterilla sitten kiinni. 1 mutterin mä hävitin jonnekin, mutta eikä se tuu tässä kohta vastaan, kun vähän siivoilee. Venäjäopan mä tähän laitoin ja sitten laturin mä tänne kans kytkin jo. Elikkä tää on 250 amperi, elikkä tää ei oo vakio. Sen takia se on vähän omituisen näköinen tossa. Mutta joo, sitten päästään jatkamaan, elikkä
Sitten olisi sähköhommat seuraavaksi. Ja sitten me laitetaan sen jälkeen nuo jäähdytysnesteen letkut. No niin, nyt pitäisi olla kaikki nuo sähköpuolen hommelit kytkettynä, eli lähdetään tästä päältä vaikka. Eli mä tähän laitoin tuon puolapaketin, kytkin ne johot. Tähän tuli 2 johtoa tuonne. Se tuupajohot tuli tietenkin tänne. Eli se järjestys on nyt 1, 2, 3, 4. Eli periaatteessa se on niin, että tuo 1 ja 2 on täällä, eli ne tulee tähän ensimmäiseen. Sitten 3 ja 4 ne tulee tähän toiseen. Eli se on niinku 1, 3, 4, 2 se järjestys. Joo, toivottavasti nyt ymmärsitte. Joo, sitten mä kytkin tän kaasuläppäkotelo. Laitoin tuon vaierinkin sinne. Tää on tässä tosiaan vaijerilla tuo kaasuläppä. Tää on tähän nuo sensorit kiinni. Eikä siinä on tässä on tuo kaasuläpäasento ja tässä on tyhjäkäynnin säätömoottori. Sitten mä kytkin tuon laturin. Tänne tuli laturiheräte. Ja tässä on sitten tuo sense-johto. Ja tuohon tuli tuo plussa tietenkin kiinni. Ja plussa tuo laturiin. Ja sitten sen startin tuon punaisen, johon mä kytkin tänne kanssa. Eli nuo tulee akkuun. Tässä on vähän erikoinen tuo akku. Niin siinä on tommoset terminaalit päällä. Juu, sitten tuli tuo map-anturi tuli tuonne. Sitten mä tuon pensaletkun tosiaan kanssa kytki. Se tuli tuonne. Ja sitten mä kytkin tämän nokkaakseli asentotunnistimen tuonne. Sitten tuli öljypaine tuli tuohon. Se on tämä tässä. Ja sitten on tuon kampiakseli asentotunnisti on tossa. Eli ne oli aika lailla siinä nyt kaikki. Ainakin näin äkkiseltä. Ja tosiaan sen nakutusanturi mä kytkin, se on tuolla näkyy syvällä. Me laittiin silloin aikaisemmin se nakutusanturi sinne taakse. Juu, sitten nuo jäähdysletkut laitetaan seuraavaksi. Mä näytän kohta. No niin, nyt on jäähdysletkut paikallaan. Eka tätä takaa laitettiin tämä tuohon jäähdysnesteen lämpötilasensorille. Eli tämän mä unohdin äsken sanoa ton johon tuolta. Joo, se nyt on siinä. Sitten kytkettiin tämä letku tältä syyllärin alalähöstä tuli tuonne. Ja tältä ylälähöstä tuli tänne termostaatille. Ja tää 1 tuli vielä tähän kiinni. Sitten olisi vuorossa pakosarja-asennus, eli se tosta puuttuu. Ja sitten pitää laittaa jäähdytysnesteet tietenkin tuonne. Ja öljy pitää vaihtaa. Öljyt on tyhjätty jo. Mutta vaihdetaan sinne öljyttä suoratin nyt. Sitten kohta. Valmista. Mikä homma. No joo. Eli 4. päivänä, kun tätä tässä tein, niin kyllä tästä näköjään valmiiksi tuli. Elikkäs nyt on öljyt siellä. Laitan tuonne uuden suodattimen ja noin 3 litraa meni öljyä. Elikkä saman verran miten siihen 1/2. Ja sitten jäähdysnestettä mä tänne laitoin jo. Sinne menee noin 5 litraa. Elikkä mä sinne kaadoin vaan, niin tämän verran tähän nyt jäi. Elikkäs tuonne menee vielä vähän se. Elikkä tämän jäähdytysnesteen kanssa tai ilmauksen kanssa olla aika tarkka. Eli tässä on semmonen homma, että tämä auto kannattaa ehdottomasti olla tuo keula ilmassa tai niin kuin ylhäällä tai vaikka ylämäessä ihan miten vaan, niin se helpottaa tätä hommaa ihan älyttömästi.
Eli mulla on tää tavallaan keulii tää auto nyt tässä, niin tää ilmaantuu oikeastaan saman tien. Eli tuolla, tässä näkyy, on tää taaempi ilmauspiste. On tossa, siinä on oikeasti semmonen muovinen M6 semmonen pultti tai mikä liekää, mutta se aina hajoaa näistä, niin mä vaihtan tuohonkin metallisen, niin kun sitä joutuu avaamaan, niin se ei vaan kestä. Sitten täällä on tämä toinen, tässä syylärin päällä tuo, eli nämä molemmat auki tuolta. Ja sitten tämä vaan ihan täyteen piripintaa. Jäähdytysnestettä. Ja se on niinku siinä, tämänkin voi jättää kokonaan pois tää korkin tosta. Sitten nyt vaan tyhjökäynnille ja odotellaan siihen asti, että tuo termostaatti tuolta avautuu, että saadaan neste kiertämään. Ja sitten odotetaan vaan, että näistä molemmista paikoista tulee ihan vaan norona sitä jäähdytysnestettä, ettei pulppua enää. Sitten tämä on valmis. Ja jos tätä ei pysty tekemään näin, että tämä keula on ylempänä, niin sitten jättää nämä pikkasen auki, nämä molemmat, nämä ilmauspisteet, ja sitten lähtee ajelulle vaan. Se onnistuu ihan niin helposti, että siinä nyt ei ole mitään vaaraa, että ihan pikkasen kuluu nestettä, mutta ei se mitään haittaa. Sitten vaan täyttää aina. Ja siinä menee ehkä vartti, niin se on valmis se homma. Että ei ole kovin hankala homma sekään. Mutta joo, kokeillaan seuraavaksi tätä käyntiä. No niin, jännitys tiivistyy. Toimiiko vai ei? No siis toimii. Mä kyllä voin olla unohtanut jonkun johon tulla tai jotain, mutta tää silti pitäisi käyntiin lähteä. Jos ei mitään oikein vakavaa on unohtunut. Tai kokeillaan. Mutta eri asia, miten hyvin toimii. 10 minuuttia on käy virra päällä. Kokeillaan. Ainakin bensapumpusta ääni kuuluu. Joo. Saman tien yritti käyntiin. Kokeillaanpas uudestaan. Vähän käy huonosti, mutta se on kuule käynnissä. Käydään katsomassa. Pieni sivuääni tuolla kuuluu, tämmönen naputus tai tommonen. Joo, on käynnissä. Ja katos, lähti tuo laturihisina. Näköjään. Antaa nyt vähän aikaa tässä käymään ja katsotaan, että toimiiko vai eikö toimi. No niin, nyt neste kiertää. Ja muuten toimii hyvin, mutta kuuluu tommonen ihme hinkkausääni. Ja se kuuluu niinku jostakin tuolta. Jostakin tuolta se kuuluu. Et se kuuluu
moottori ja vaihteista on välissä tuo kilinä koko ajan. Mutta en tiedä, voiskohan siellä tää pelti, mikä tossa välissä tuo noin on. Voisko se osua tuohon vauhtipyörään tai kytkimeen tai johonkin? No niin, nyt olisi tämä suurin piirtein ilmattu. Eli mä vähän noita letkuja tässä puristelin. Täältä vaan ja noita. Ja täällä mulla on auki nuo ilmauslipat. Ne on auki ja sitten mulla on täällä on tämä tuuletus täysillä ja niin lämpöisellä kuin saa. Ja hyvin tulee lämmintä. Se nyt toimii. Eikä nyt ainakaan vielä jyrää painetta järjestelmään, kun ei nesteen pinta ole mennyt mihinkään suuntaan. Mutta joo, se olisi niinku siinä. Mä otan pikkasen pienemmälle näitä ilmausnippoja. Mä otan pikkasen nää löysälle. Puolikierrosta löysälle. Niin voin seuraavaksi mennä testiajolle. Noin, nyt ne on vähän tuolla löysällä. Sitten seuraavaksi tässä saada tää auto maahan ja tuolta lumipenka yli ja joo. No joo, mutta jatketaan tästä. Testiä jo merkeissä toivottavasti. No niin, testilenkki olisi suoritettu, mutta tää ei oikein toiminut. Elikkä tämä kävi laihalla. Tai no mä uskon, että tää kävi laihalla. Koska tuo moottori lämpesi niin nopeasti eikä oikein ollut tehoja. Elikkä mä vaihan tähän ton 1.4 suuttimet. Elikkä tässä on tää suutin tukki. Ne on melkein samanlaiset. Tuo on se 1.4. Tämä on tuo 1.2. Tuo alkuperäinen. Mä veikkaan, että nuo suuttimet on isommat nuo noin. Ja ne ainakin on erilaiset. Elikkä nämä on, ei sitä ole tarkentaa, nämä on 1 piste suuttimet ja nämä on monipistesuuttimet. No niin, nyt. Tää näköjään on 6 piste nämä. Ja nuo on 1 piste. Juu, kokeillaan vaihtaa nuo suuttimet ja katsotaan, jos sillä saisi tuon ongelman korjattua. Jos ei, niin sitten pitää tutkailla lisää. Joudunkin pistää tän alkuperäisen suutinkisko. Eli mä vaihdan sinne nuo suuttimet vaan. Ja siellä on nuo oranssit suuttimet nyt. Ja toimii varsin hyvin. Eli nyt se on huomattavasti rikkaampi. Ja tuuppakin näyttää nyt täältä. Eli niinku ihan hyvä. Eikä nyt se olisi niinku seos niinku aika hyvä. Mut vieläkään tää ei toimi. Tai siis tää tyhjäkäynä toimia on niinku aivan niinku kaus tulee aivan normaalisti, ei mitään ongelmaa. Mutta ei niinku väännä. Jotenkin niinku vääntöä puuttuu jotenkin. En tiedä minkä takia vielä. Eli mä nyt tarkistan ton syytyksen nyt eka, että se on varmasti oikein. Niin miten pitääkin olla. Ja jos se ei, ja jos sieltä niinku ei löydy mitään vikaa, niin sitten mä nokkaukelen säätää vähän hampaalla, että jos se auttaisi tuohon ongelmaan. Katsotaan kohta tarkemmin. No niin, elikkä nyt me löydettiin vika. Elikkä tässä on se vanhan 1.2 tää kampiakseli hihnapyörä ja tää toinen on 1.4. No, nämähän on identtiset. Mutta katoppas tätä. Tuo näkyy tuo
ajoituksen merkintä. Ja täällä se on tossa, näkyy vähän huonosti. Eli ne on tässä nyt samassa asennossa nämä. Täällä on tää merkintä eri kohdassa. Ja kun katsotaan tarkemmin, tuolla näkyy nuo hampaat. Ja tuossa näkyy hampaat. Meillä on syytys hampaan pielessä. Suurin piirtein. Ja mä laskin jo, tässä on 23 noita hampaita. Eli meillä on syytys noin 15 astetta liian myöhäisellä. Ja sen takia tää ei toimi. Eli korjataan se nyt seuraavaksi. Elikkä mä nyt yksinkertaisesti poraan tähän vaan uudet reijät. Että saadaan tuo ero pienennettyä. Tai no minimoitua. No niin, otas taas pikkasen tää hommelia edistymään. Elikkä mä nyt käänsin kampiakselin hihnapyörää noin 5 milliä tosta kohdistustapin kohdasta myötäpäivää. Elikkä me saatiin nyt sitä syytystä aikaistettua noin 15 astetta. Elikkä täällä mulla näkyy nyt. Tässä toisessa näkyy tää piirros, elikkä siis tuosta kohdasta noin 5 milliä. Suunnilleen ton verran siihen tuli pikkasen vajaa 5 milliä, se on mun mielestä aika lähellä. Ei mun mittaus toimenpiteet niin aivan kumminkaan niin tarkkoja on, mutta nyt se on kumminkin tämmönen ja nyt se pitäisi olla suurin piirtein kohdillaan. Saa nähdä miten pelittää. Aatlis ainakin, että pelittäisi paremmin nyt. Olisin mä tietysti voinut nämä tästä vaihtaa keskenään. Eli olisi tän vaihtanut siihen uuteen moottoriin ja kääntänyt tätä vanhaa, tätä hihnapyörääkin. Mutta en mä sitten jaksanut alkaa irrottaa, kun sitä hihna oli jo paikallaan, niin jos nyt hihna irrottaa, niin oli helpompi vaan porata uudet reijät tähän sitten. Mutta joo, lähdetään testaamaan. Joo, tuntuisi toimiva ihan hyvin. Tuli tämmönen kiva raekuuro tässä. Vähän kuuluu tommonen ihmeinen tuo hinkkausääni vieläkin jostakin. Se kuuluu niinku tuosta moottorin ja vaihteiston välistä. Se voisi olla tuo pelti vaan tämä näin, mikä osuu johonkin. Siltä niinku kuulostas, mutta en osaa nyt varmaksi sanoa kumminkaan. No tää toimii nyt ihan hienosti. Mä ton hihnaankin tonne laitoin ja ei mitään ongelmaa. Tosiaan nyt oli akut aivan tyhjät, niin kivoja rakeita. Hirveet määrät. Joo, tää tosiaan nyt on latausteho niinku täysillä. Ei vaikuta vaikka mistä isomman tähän näin. Tässä on niin tosiaan säätöä latausjännite, mutta akut on niin tyhjät, niin ei oo mitään väliä, että miltä on jännitteen säätö. Ja toimii nyt niinku huomattavasti paremmin. Vähän on huono tää kaasuvase täällä alhaalla nyt kun on tuo latausteho niin järkyttävä. Eikä siellä on tuo, nouseeko vielä niitä yhteen? Kelas kaasut. Joo, nousee. Tuo tosiaan on tuo 250
ampeerin laturi. Tämä näin, niin se vie aika monta heppaa tehoa tätä moottorista. No joo, vois mennä seuraavaksi testiajolle. No joo, tässä ollaan nyt ekalla testiajolla. Ja itse asiassa tää toimii ihan loistavasti, että se on jännä miten paljon enemmän nyt on vääntöä mitä oli sillä 1.2 moottorilla. Eli tämä jaksaa nyt mennä ylämäet ihan älyttömästi paremmin. Et se nyt on suuri ero, et en tiedä niinku tässä autossa on niin paljon painoa, niin mä en tiedä että miten paljon tuo vaikutti kiihtyvyyteen tämä sitten, mutta tässä on niinku vääntöä ihan älyttömästi enemmän. Eli nyt kun menee 60 tai 60 alueella menee ylämäkeen, niin ei tarvitse vaihtaa pienempää vaihetta enää. Et se niinku on tosi positiivista. Ja tähän mennessä on kyllä erittäin tyytyväinen tähän päivitykseen. No joo, voin kyllä sanoa, että oli erittäin kannattava tämä päivitys. Elikkä tää auto jaksaa mennä ylämäet ihan älyttömästi paremmin nyt, vaikka täällä on nämä mun hifistykset, 500 kilo hifistykset, niin ei oo ylämäkien kanssa mitään ongelmaa enää. Että mä oikein niinku yllätyin tohon eroon, että miten siinä oli edes niin iso ero. Elikkä nyt mä pystyn mennä kutosella, vaikka on 60 alue, niin pystyn mennä kutosvaihteella ylämäet tai isommat ylämäet, kun ennen oli justiin se ongelma, että mun piti vaihtaa vitosvaihe tai pienempi, että se jakso ylipäätään mennä tämän painon kanssa 1.2 moottori. Eli tämä 1.4 on kyllä siinä mielessä ihan huomattavasti parempi. Tää on kyllä itse oikein yllättynyt tuohon niinku eroon, vaikka eihän tässä ole paperilla eroa kuin se 20 heppaa tai jotain sitä luokkaa. Vähän vähemmänkin, jos katsoo ihan niitä ekoja arvoja, mutta jos katsoo viimeisiä, niin se on noin 20 heppaa. En tiedä, miten paljon siinä väännössä sitten oli eroa, en muistanut katsoa yhtään, mutta ihan selvästi siinä väännössä on kyllä ero näiden moottoreiden välillä, että tämä on ihan huomattavastikin parempi. Mutta mä yritän kyllä saada laitettua se 1.4 kannenkin siihen, koska siinä oli isommat venttiilit. Ja sillä voisi saada vielä vähän enemmän tehoa sitten. Ja se nokka vaikutti ihan hyvältä, mikä siinä 1.4 on. Niin pitää nyt katsoa, jos mä saisin sen kannen jotenkin tähän askaireiltua, niin mä laitan sen kyllä. Mä veikkaan, että sitten saadaan vielä vähän enemmän tehoa irti. Ainakin jos tää kantta vähän muokkaa. Niin. No niinhän mä tein sen 1.2 kannellekin, niin sama homma 1.4 sitten tiedossa, jos mä saan pelittää sen kannen hyvin. Mutta katsotaan nyt sitä sitten myöhemmin. Niin, ja tässä pitää ottaa vielä huomioon, että mulla on tuolla nyt 10 milliä pienempi kaasuläppä ja vakiopakosarja. Eli totta kai nekin vaikuttaa siihen tehoon jonkun verran. Mutta silti tää on tehokkaampi kuin se 1.2, niin ainakin väännön puolesta niin ihan heittämällä. Ja tää on aika jännä homma. Pitää ne vielä vaihtaa ja katsoa, että miten paljon ne sitten vaikuttaa vielä. No joo, ne muutokset vielä, mitä mä jouduin tekemään, eli ne suuttimet mä ekana vaihoin, eli mä vaihoin 1.2 suuttimien tilalle 1.4, mutta siinä oli semmonen juttu, että mulla oli sytytys 15 astetta tai noin 15 astetta liian myöhäisellä. Eli se olisi ehkä voinutkin toimia niillä 1.2 suuttimilla, mutta en mä sitä enää kokeile tässä vaiheessa. Tää toimii täydellisesti niillä 1.4 suuttimilla. Ja ne on muutenkin, oliko ne 6 piste, nämä 1.4 suuttimet, ja ne on niinku 1 piste. On nuo, ne 1.2, eli ne olisi periaatteessa parempi sumukin sitten noilla 1.4 suuttimilla. Että ne on muutenkin paremmat joka tapauksessa. Ja sitten päästäänkin siihen toiseen asiaan, eli se oli se sytytys. Eli sytytys oli se 15 astetta liian myöhäisellä. Eli se triggeripyörä, mikä tässä autossa on, se 60-2 on tässä se triggeri, niin se on siinä kampiakselin hihnapyörässä, niin kuin sen yhteydessä siinä samassa. Eli mä jouduin kääntää sitä hihnapyörää, mä jouduin kääntää pikkusen. Se oli niinku se kohdistustapin kohdasta
se oli noin 5 milliä. Mun piti kääntää sitä myötäpäivää. Elikkä sillä piti saada se aikaisemmalle se 15 astetta. Elikkä mä nyt sillä lailla sen tein sitten, että mä saan sen pelittämään. Ja siinä ei sitten muuta hommaa ollutkaan. Elikkä mä käytin sen vauhtipyörä ja kytkime, koska ne meni sinne heittämällä. Mutta siinä oli vissiin jotain pientä eroa sillä vauhtipyörällä ja kytkimellä sillä paketilla, koska nyt mulla jotenkin pystyy se vauhtipyörä hinkkaa siihen peltiin, mikä tulee siihen vaihteisto ja moottorin välille. Niin se vauhtipyörä hinkkaa siihen nyt. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista. Että onko siinä on jotain muotoilusta, jossain pikkusen jotain eroa ilmeisesti. Niin se jotenkin nyt pystyy vaan hinkkaamaan sinne niin. Mutta ei se nyt niin käyttöä haittaa, mutta se on vähän ärsyttävä tuo ääni vaan. Mutta joo, eipä tässä nyt sen ihmeempiä, että hyvin pelittää. Ja voin kyllä suositella tätä päivitystä muillekin, jos joku innostuu. Ja se on parasta, että kukaan ei tiedä tuosta mitään, kun mulla on 1.2 kanssa tuossa noin. Niin kukaan ei tiedä, että siellä on 1.4 alakerta. Elikkä se voi mennä katsastaakin tuosta noin, kukaan ei tiedä yhtään mitään. Ja sitä ei periaatteessa näekään oikein mitenkään. Kun moottori on kumminkin aina vähän likainen ja näin, niin ei sitä kukaan ala puhistaa, että katsoo mitään numeroita sitä tai mitään muutakaan merkintöjä, että mikä siellä on se alakerta. En mä ole ainakaan ikinä kuullut, että kellekään olisi käynyt edes niin, että olisi niin tarkasti tutkittu katsastuksessa. Mutta joo, semmoista. Toivottavasti oli hyötyä tästä videosta nyt jollekin, jos joku muu lähtisi tähän samaan projektiin tai johonkin muuhun vastaavaan. Jees, moro!